verbit. Verbi tarttua. Tässä videossa tarkastellaan verbin tarttua merkityksiä. Niitä on aika paljon. Tarttua tarkoittaa samaa kuin ottaa kiinni jostakin, käydä kiinni. Kala tarttui syöttiin. Kala tarttui syöttiin. Lapsi tarttui äidin käteen. Lapsi tarttui äidin käteen. Toinen merkitys on kuvaannollinen ilmaus, joka tarkoittaa suoritettavan tehtävän aloittamista. Liisa tarttui puhelimeen ja kysyi työkaverilta apua. Liisa tarttui puhelimeen ja kysyi työkaverilta apua. Matti tarttui kynään ja kirjoitti mitat ylös. Matti tarttui kynään ja kirjoitti mitat ylös. Maija ei pelkää tarttua raskaisiin töihin. Maija ei pelkää tarttua raskaisiin töihin. Kolmas merkitys on myös kuvaannollinen. Se tarkoittaa käyttää hyväkseen jotakin keinoa, mahdollisuutta, ryhtyä johonkin. Koko tiimi tarttui innokkaasti uuteen projektiin. Koko tiimi tarttui innokkaasti uuteen projektiin. Antti tarttui tilaisuuteen ja esitti pomolle projektinsa. Antti tarttui tilaisuuteen ja esitti pomolle projektinsa. Seuraava merkitys on jäädä kiinni, imeytyä, juuttua, takertua. Tupakan haju tarttuu hiuksiin. Tupakan haju tarttuu hiuksiin. Maali tarttui vaatteisiin. Maali tarttui vaatteisiin. Tarttua sanotaan myös taudeista, jotka siirtyvät henkilöstä toiseen. Koronavirus tarttuu helposti. Koronavirus tarttuu helposti. Vesirokko tarttuu herkästi kontaktissa. Vesirokko tarttuu herkästi kontaktissa. Täit tarttuvat ja leviävät päiväkodeissa. Täit tarttuvat ja leviävät päiväkodeissa. Tartu hetkeen ja opiskele kanssamme lisää suomea.